AFS recording number 2381, side A. Yksi kappale siihen veteen. Ja sanoi, niin yksi kappale veitsellä siihen hopiarahasta. Ja sitten sanoi, että lahjan anna, aun ota. Tai ensiksi joo, että lahjan anna ja aun ota. Hopiakappale putoo sinne lähtöiseen. Ja sitten lukee isämeitä sitten poikki sen lähtöön. Siitä isämeitä, kun olet taivaassa pyytetty, kun on niin, että lukee tämä lähtöön niin poikki. Se oli silloin kallista vettä jo, kun siinä on ruvettu rukoukset. Se on rukoukset siinä lähteessä. Ja sitten on ruvettu sitä vettä vai vastaan. No sitten vettä vai vastaan. No sitten vettä vai vastaan. No sitten, ja pitää panna sitten kämmenen päälle, pitää panna suolaa vasemman kämmenen päälle. Ja joo, ja kääntää päänä tuonne itään päin, mistä Kristus tulee. Mistä Kristus tulee. Ja lukee tässä taas se sama isämeitä poikkelemään suolat. Kaikki, näin. Ja on. Se on sille tukenut sitten, ja saa panna hyvin väkevälaisen. Ja suolan, että se oikein karvastelee sitten, kun se tuota tekee sitä teevlikan nukalla maista, sitten sekoittaa sitä. Se tuntuu, että kun se lietelainen, niin se panee vähän lisää siihen, että suolaa vähän. Ja taas se lukee sen samaan se isän ja siitä poistaa tämän suolan. Isän meitä, kun olet taivassa, kiitet, olkoon sinun nimessä, lähtsykköön sinun valtakirjasta, vaikkukkoon sinun tahtoon niin maassa kuin taivassa. Anna meille tänä päivänä meitä, joka päivänä leipämme, anna meille mitä syntimä on teki, niin kuin mekin anitsanamme meitä veloista, emme enkä näet tätä mitään kiusauksia. Mutta päästä meitä pahasta, sillä sinun on valtakirjasta voimaa, kun on kaikki sitten. No, Jeesus on parantaja, kaataa sitten, että Jeesus on parantaja. Ja sehän tunnet, että se on vielä liepäivän kerrikalla, kun on kattoa, niin panna vain suojaa lisää ja lukee taas se tämä rukous. Ja sitten liikuttaa, sitten pesä sulaa hevenellä voijalla sitä. Eksimaa sillä, kyllä se ymmärrä semmoinen hevenä, niin kuin pesäsuolasta ottaa tätä 20. Ja onhan vain miltä lämmintä hyvässä, eikö niin, vaikka haukalta. Ja sillä voi jäädä vain, niin silloin se paranee aivan pian. Voi jäädä kastaa ja panna kahvikuppia ja liikaa vesänä viskata maahan, kun tekee. Tehän on vain niin lasimäntien arvoinen, sitä vettä sillä lailla. Niin kaataan ne sitten kai liottaa, ja tehdään vain väkevänlainen sitten. Panna vain vaikka kolme kertaa pikkuinen tähän suolaan, ja lukee aina ne rukoukset ylitte. Sitten niin sanoo, että Jeesus on parantaja. Ja sitten se lähtee, että saakka jo rukoilla rukoukset, ja niin aina seuraavasti täällä kotona, kyllä se käsittää, mitä minä meinaan. Siinä on monet rukoukset, ja rukouksilla on paljon voimaa. Kyllä se sen tiedä, että eikö sillä ole paljon voimaa tuolla kirjoitettua Jumalan sanalla. Ja mikään niin väkeä on se, eikä mikään niin hyvä parantaa kuin se. Mutta usko lopusti päälle. Joo, ja siinä kun vain voitellee sillä vielä lähteä, että tekee semmoisen vielä, niin siinä on se paranee. Joo, se on niin sanottu, että ei ole pikkusen aikaa, vaikka on paha keksimä, niin voitelee vain siivellä, panee kahvikuppi, tämä vettä liikaa vesi aina ulos. Ja taas kun voitelee, niin taas sillä siivellä ja sillä vielä. Niin. Ja pitää hyvin puhtaana sitten sanoa, että pitää hyvin puhtaana. Ja siinä osaa sille selittää kuitenkin. Joo, siinä osaa kuitenkin selittää, joka osaa lengeskaan. Niin kun minä sanoin, lähteelle menen sinne ja olla kappale hopia rahasta. Vaikin kappale, että joo, vaan kappale ja sanoo, että lahjan anna, aun ota. Kappale vai tuota, että veitsellä kappale, kun se taas siihen lähtemään. Ja sitten lukee se rukoukset, että lähtee. Joo, ja sitten ottaa sitä vettä. Samoin täällä kaikki ainakin pääsee patsia, niin ei se muuta tarvitse kuin suolaa panna, niin lue vain se isämme ja rukous on kaikkein väkeillä. Ja ylis sen tuolla tästä rukoinen rukoukset. Niin siinä tulee voimaa sitten ja siinä on Jumalan siunaus sitten siinä veessä ja Jumalan parantava voima. Eikä siinä muuta sitten tarvitse sielläkin. Kyllä mulla muitakin on, että minä neuvon tuolle. Saataisiin neuvoa sille tuolle pojalle sillä lailla. Että kun minä lähtien, niin ei voi olla se hopeeraasta pikkupulmaa. Ja sanon, että lahjan anna aun ota. Lahjan. Lahjan anna aun ota. Lahjan annan avun ota. Onka niin, lahjan nyt oli hyvä. Ja hopeeraasta. Niin hopeeraasta kappale. Joo, näin. On mulla hopeeraasta. Katso, mulla vissiin. No niin, näytä. No niin. Mulla on. Ei tarvitse, kun se menee vai lahjan annan aulotaan. No,
No sitten siellä luet sitten rukouksen ylisen lähteen päälle. Tämä lyhyt, tämä... Kun me olette polvinne? Niin, on mekö näin polla, niin. Sinun pitää lukea sitten se isänneitä rukouksen. Osaa siinäkin lukea. Vaikka minkä rukouksen kautta. Joo. Kun siellä ylisen lähtee. No sitten se oli siunattua vettä. Se on sitten siunattua vettä. Sitten ne ainekset panet tuohon kämmenen päälle ja luet taas ne samat rukoukset. Tuossa on suola kaikki. Ja sitten kun mistä lukee, ne suolat tulee? No ne saat ottaa semmoista suola-astiasta täällä. Oh. No, mitä tämä raha tekee? No se on ostettu vesi. Ja sillä tässä ei ole mitään kerjuvettä, kyllä sitä sitä. Se on ostettu vesi, se merkkaa niin paljon. Niin, se merkkaa niin paljon, kun se on ostettu vesi jo. Ja sitten siinä on sitten sana sanottu, että minä annan lahjan sulle ja avun otan. No sitten luen ne rukoukset, kun se lähtee yli. Ja ota kilo vettä sitten siitä. Ja lukee se rukoukset. No samoin, kun se vain suolaa. Minkä verran hän panet tuohon, niin samat rukoukset taas poltti. Vaikka kolme ei kertaa. Sen rukoukset, Ja sitten panna suolaa ja taas ei lukee ne rukoukset. Ja sinä, kun se panet vaikka kolme kertaa lukee, että tuossa on suola tuossa. Ja sitten kun se on vesiaste sitä, niin kummatanut Jeesuksen nimeä, että kolmaukset. Sano, että Herra Jeesus on parantaja. Sano, että en minä itse. Herra Jeesus on parantaja. Ja niin, Herra Jeesus, eikö se olekin te parantaja, vapahtaja. Ja minä olen mikään lääkäri. Vaikka joku olette, minä olen lääkäri. Ei, missään tapauksessa vähäkään minä olen lääkäri. Ja sillä lailla, muistan niin näitä puolesta. Tähän pitää panna suola sitten, kun vettä tuohon lähtee se vesi. Joo, ja lukee rukouksella, että kolmeen kertaan. Tämä isä vetää, kun olet taivassa. Ja sitten putotaan ne sinne astiaan. Niin, astiaan sitten ja lusikalla liikuttaa. Ja maistaa sitten on kiellä, että onko se kyllä väkevä. Ja se tulee ikään niin panna tappiin. Joo, päin tuon suola ja joo, taas lukee sen rukouksen. Ja taas sanoo, että Herra Jeesus on parantaja. Siellä vetkään, no kyllä sinä sitten voimaa on. No sinä sitten voimaa. Ja sillä sitten voimaa. No sillä voimaa sitten se ekstriima. Ja semmoinen kynä on semmoinen, joka on pesässä, joka on kyllä kaksi näitä yhteydessä. Ja kastaa niitä kahdikuttia. Ja sillä pyskii ja saadaan se liikaa vielä aina maahan. Ja sanoo, että Jeesuksen nimessä hän viskaa tämän voi, että missään muissa nimessä kuin Jeesuksen nimessä viskaa kartalla. Ja panna uusi vesi, kun voitelee potelista. Potelista, muista sinne. Potelista uusi vesi taas. Ei. Ja se vanhalla vielä tiedä, mitä on voi, että on tämän kanssa ulos. Anna uusi vaan pullosta taas. Joo, ja se on valmista vettä. Siinä ei tarvitse enää mitään siunauksia, kun se on tehty valmista vettä. Mutta on kaata aina kahvikukki. Entä sitten sanoo vain sitten, kun viskaa taas, että Jeesuksen nimessä minä viskaan tämän ulos tämän vesi. Ja siinä on kaikki, kun on korkea sana, eikö se ole? Tämä isä meitä, se on kylliksi rukous, eikö se ole läkevä rukous? Isä meitä, kun olet taivaassa pyytetty, se on kylliksi kallis rukous, eikö se ole? Joo, ja voimakas. Joo, ja sillä vielä, kun voitelee sitä, niin se paranee. Saa olla niin paljon eksimä kuin tykkää. Joo, no, parantaako se muita tautia? Niin sekö. No, tuomassa niin ruusaa ja auttaa siihen, jos ruusaa, joka puhkoo. Niin, joo. Ja se on aivan hyvä siihenkin. Joo, aivan hyvä siihen, joka puhkoo myös semmoista on vähän auki. Sitten kun se vesi on käytetty, kun ei sitä enää tarvitse, niin se heittää pois ja sanoo, että Jeesus on parantanut. No niin vaan, että sillä on, että Jeesus on parantanut. Eikä ihmiset ole kirstakkaan lääkäriä missään muussa kuin Kristuksessa, että kun sanotaan, että Kristus on mennyt taivaasta, ei se mitään parantaa. Se parantaa just niin enemmän kuin ennenkin, että kun ihminen raukat on uskonut, että ei se mitään enää perusta, kun se on tuolla ylikarrassa. Se on just niin sama mies nytkin parantaa, että usko hänen sanansa, hän Kristus sanoikin, että usko hänen sanansa, yhdenlainen lääkäri kuin hänkin. Ja minä parantan paljon siitä, että mulla on luja usko sen päälle, että se paranee. Mulla on ollenkaan semmoisia epäilyksiä, niin kuin jollakin, jotta niin kuin verenaulon kautta. Kristus onkin ollut, että uskossa on niin kuin verenaulon kautta. Niin hän sanoo kirjat, joka olet lukenut. Eikö se ole? Se on jokin usko, se on niin kuin verenaulon kautta. Joka tuulee tämän viikon, että hän tulee mennessä. Joo, ja muistaa sinun sanoa, panen ensin mulla se kappale hopea rahasta ja sanon, että lahjan anna naulutaan. Ja sitten luen sen, että se rukous yli poikki lähtee. Niin. Joo, ja sit otan vasta peisit siitä. Ja sitten suolaa. Niin, joo, sitten tulla kotia ja panna tänne kämmenen päälle suolaa ja sitten tänne kämmenen päälle suolaa.